Mercedes Sprinter. Klassikko. Tuohon ajattelin kokkila. Tähän vuosihuoltoon sprinteriin. Niin. Tämmöstä metallihommiin tarkoitettu timanttilaika. Tässä nyt on pikkusen jo käytön jälkeen. Minä olen tällä 1,60 metriä ajanut jo. Eli toiselta puolelta tuo vastaavan pätkän tuosta pyöriin takaosasta, niin sen jo tällä tirrotin. Nyt otetaan nahallekin pätkä tästä. Tuossa näkyy, vähän on kulunut tuosta yläosasta tuota kyljen tuota timanttipinnatetta poikkeen. Ja tätähän, tää on aika hinnakas minun mielestä, oliko se 30 tämä. Saatan muistoon väärinkin, mutta sitä luokkoa tämä laikka. Ja tuota, meinasin, että tämä ei kipinöis näissä autopeltihommissa niin paljon. Eikä se niin paljon kipinöikkään tuota, tuossa. Kyllä, mutta ei tämä kipinätönkään ole. Ja yksi mikä tässä tuota, muistettava, niin tätä ei saa painattu. Tällä ei työnnetä siihen niin kuin perinteisellä hartsilaikalla. Tämä niin kuin vaan antaa suhista omia aikoja siihen. Katsotaan, vetään pätkä nyt tällä oikein ja otetaan se talteen. Ja verrataan vaikka tuohon hartsilaikkaan sitten vielä, että jos mä vedän puolet ja puolet. Ja katsotaan, miltä se näyttää sitten videolla se eteneminen. Jaha. Vähän olikin napakka, kun jäi tuohon.
pahaa vielä mennä sanomaan. Ei tuo nyt hirveästi vielä lisää kulunut tuo 40 sentin matkalle, että täällä nyt on se pari metriä vasta ajettu peltiä. Peltiä ja tota kipinetä tulloo. Toisaalta vähän hittamalle vaikutti, mutta eihän minä tällä painattanutkaan. Hartsilaikalla tästä kun painattaa, niin sillä kyllä pystyy vahtia pitämään joutumi. Mutta sitten se lähti jo vähän karkoomankin tuossa. Into päässään oikeastaan. Mutta. Katsotaan. Sen verran huomasin, tuossa on tästä tullut tämmöistä kimmeltävätä. Onko tuo nyt sitten tätä tähtipölyä? Sitä on siellä niinku lattioilla vähän niinku yltympärissä. Silloin kun ajelin sen pitemmän pätkän, niin sitä oli niinku tosi paljon enempi. Tää nyt ei tähän kameralinssiin oikein näytä semmoselta, mutta tuo kaikki tuommoinen piskunen, niin se on semmoista epätavallista. Ei oo yleensä niinku hartsilaikan jäljiltä tämmöstä pölyä tiellä. Mutta, ei tää nyt ihan toivotonkaan. Joska tällä sopi kyllä samalla hinnalla niin hirmu läjään vakiolaikkoja. Pitäisi varmaan vielä ihan kirkkaaseen peltiin vielä vettä ja katsoa tuo, kuinka paljon viileempi se on tuo leikkuu sitten tällä, kun tällä ei se ole painattua verrattuna tuohon tavalliseen laikkaan. Vaikutti ainakin siltä, että tämä ei lämmennä juurikaan. No ei se kyllä ennen tämäkään lämmin ole, että. Mutta voi olla herkissä peltikohteissa ihan hyväkin, että se ei tuo lämpiä sillä lailla, niin ei vetele. Ainakin tällä, jos ei ole rajoitinta sillä rälläkän kuskilla itsellään sen, niin tuo vähän ne maltillista ja. Timanttilaikan jäljiltä tuommoista kimaltelevata pölyä on kaikkialla. Sitä on paljon. Ohuelti on ihan kaikkia. Nää nyt jo imuroi enimmät.